Nyt valmistetaan majoneesia. Mä oon rikkonut tänne kulhoon 2 munankeltuaista. Sitten mulla on täällä noin ruokalusikallinen sinappia, teelusikallinen suolaa ja pari teelusikallista vaaleita viinietikkaa. Laitetaan ne tuonne munankeltuaisten joukkoon. Ja sekoitetaan kevyesti sekaisin. Tälle määrälle tulee noin 3-4 desilitraa rypsiöljyä. Ja se lisätään tänne ohuena nauhana ja koko ajan sekoitetaan voimakkaasti. Majoneesiahan voi halutessaan maustaa sitten esimerkiksi ketsupilla, chilijauheella, karrilla. Ja jos sitä käyttää dippailuun tai esimerkiksi voileipäkakkuihin, niin majoneesin joukkoon voi lisätä vähän vaahdotettua kermaa. Niin siitä tulee kauniin vaalea ja raikkaamman oloinen. Mikäli majoneesi on päässyt juoksettumaan, asian voi korjata sillä tavalla, että rikotaan munankeltuainen kulhoon ja valutetaan se juoksettunut majoneesi joukkoon koko ajan vatkaten ja näin saadaan majoneesi jälleen oikeaan muotoon.